Aivan loistavaa päivää taas teille kaikille hyville katsojille. Meikäläisen nimi on jälleen kerran Pumpkin ja me pelataan Minecraftia. Mitä? Näettekö te äsken miten toi hyppäsi hirveästi? Toi hyppäsi kauhean tommosen hyppy niinku boing. Mutta joo. Niin tässä jaksossahan mä vähän lupailin, että ei pystynyt juoksemaan, että mä vähän kävisin, että mä menisin mainaamaan. Mining reissulle. Älä please huomaa creeper mua. Voi vitsi. Missä mä voin tuossa räjähtää? Täällä vedessä. Tuu tänne. Nä. Ui. Ai. Tää oli huono idea. Räjää. Noin. En mä voi tietenkään edelleenkään juosta. Kuolkaas te siitä. On tosi ärsyttävää, kun ei voi juosta. Mä tein nahkasta itselleni kengät. Otetaan vielä paljon tästä saa. Niin taas tossa. Mä teen housut. En mä voi. Mä teen kypärän. En mä täältä vaan. No nyt mulla on kypärä. Otetaan pihviä vähän mukaan. Koska se on tarpeellista. Puuta mulla on ihan tarpeeksi mukana. No niin, nyt saatiin nämä ruokapalkit täyteen ja 1 levulla ollaan. Tuus nyt sieltä vielä ne 4. No, mitäs mä voisin vielä rakennella tässä sillä aikaa? Mä käyn hakkaamassa tohon semmoset... Mä käyn hakkaamassa vielä 1 puun. Se on nopeeta. Onneksi on tää silta, jota pitkin pääsee nopeasti. Hakataan tästä 1 puu, niin... No niin, eiköhän nyt oo tullut sinne. No. Juu. No 1 raakapihvi joudutaan ottamaan. Noniin. No otetaan hakataan käydä. Mä käyn vielä hakkaamassa 1. Hei. Mä en käy hakkaamassa enää yhtään mitään, vaan me lähdetään niin mainaamaan. Täällä on nää... Mä tehdään nyt tästä crafting table heti. Tämmöinen. Ja se tohon. Tein keppeä vaikka en tarvii, no. Hakataan ironit. Yes. Jees, no niin, nyt kyllä tulee vähän ironia meille, niin vähän edistetään tässäkin videopelissä. Ja cobblestonella kirvestä me ei tarvita. No nyt joudutaan tekemään tommonen toho. Nyt testataan onnea, jos löytyis vaikka vähän sen. Ei täältä kyllä löydy koalia yhtään. Pakko käydä hakkaamassa 1 tommonen raakapuu. Tai siis vähän raakaa puuta. Tässä ajassa mä olisin varmaan jo hakaillut tän.
kun mä siirtelen näitä kirveksia. Ai jaha, siitä pääskin noin helposti. No joo, ihan sama. Tehdäänpäs nyt täältä tämmönen furnace uuni. Sitä noi tonne ja tästä nuo tonne. Poltetaan portailla. Sillä aikaa kun saatiin vähän valoa, niin mainataan lisää. Ja mä muistin, että mun pitää käydä hakemassa kartta. Joo, koska siitä me nähdään, että millä korkeudella me ollaan. Ja se on se 14, johon mä meinaan mennä. Se on mun korkeudesta mä mielestäni, josta mä oon löytänyt tosi hyvin timantteja, joten sen mä myös pidän. Mä olisin voinut tehdä nyt housut itselleni tähän Minecraftissa, koska mulla oli yksi tommonen nahka tuolla jo. No niin, nyt on tullut nää mun koalit tänne. Charcoali. Hyvä. Nyt me päästään oikein kunnolla mainailemaan, kun nähdäänkin jotain. Sitten kun mä lähdin tekemään niitä tunneleita sivuille, niin käytän siinä iron pickakseja, koska mun mielestä sillä on parempi todennäköisyys löytää timanttia kuin kivi tai puu. Gravelia ei oo, no pikillä vaan mennään. Ei oo lapiota. Niin mä jotenkin katsoin, että tossa olisi ollut timanttia just mun eessäni. Olisikin ollut aika onnenpotku. Nyt jo löytää timanttia. Misän korkeudessa me ollaan? 37. Tässä jaksossa me meinaan kaivaa siihen 16 korkeuteen saakka. Toivon, että löytyisi edes vähän ironia tässä matkalla. Tai edes koalia. Yksi semmonen kunnon koalisuonni. Siitä riittää jo moneksi kerraksi. Viimekko ei ole löytynyt vieläkään. Yleensä se löytyy ihan hitsin nopeasti. Onkohan sitä alennettu? No niin. Onkohan sitä alennettu? Mitä alennettu? Hyvinhän sitä löytyy. Ei tätä pitänyt hakata pois. Siellä on tuntuu olevan luola jossain. Kuulostaa vähän siltä. Katsotaan nyt nämä kaikki kohalit tästä, koska me tarvitaan sitä soihtuihin. Mulla ei ole yhtään tätä, paitsi sitten ne charcoalit, mutta mä käytin ne kaikki. Huip. Mikäs se täältä löytyy? Bye, Chompy. Did you sleep well? Nukuitko hyvin yösi? Ei vitsi, jos löytyy, että tulee Spideri vastaan. Niin. Sä saat nyt ootella vähän aikaa siellä. Mä en käy tekemässä mitään, vaan mä teen tälleen.
pikkiä. Mutta mä en oikein tiedä. Olis mulla on ironia? 8 kappaletta. En tiedä oikein viittisikö tonne. Annetaan tää damagea 3. Anna 4. Tää oli nyt vähän riskiä. Mä teen tällaisen tähän. Niin, jos spiderit pääsee tosta, ei mä voi. Nyt mun pitäis päästä siihen timanttikerrokseen, että ruvetaan vaan kaivamaan ton. Mä muistan, kun mä pistin tuohon tommoset merkit, joilla mä sen muistan. Niin siellä on tommonen tunneli, niin sit kun on Iron kamat, niin käydään tutkimassa se. Timantti sieltä tuskin löytyy, mutta mä unohin. Luolista löytää tosi hyvin Ironia. Ehkä kannattaa sinne mennä. No, mä oon timanttikerroksessa nytten. Sepäs meni nopeasti. No mulla on tämmönen puumiekka, paitsi mä teen tästä kivimiekan. Koska ihan varmuuden vuoksi mä en tykkää kuolla nimittäin. Tiedätte varmaan. Se on aika ikävää Minecraftissa kuolla. Lähtee tuolta hakemaan niitä tavaroita. Hello there. Vähän kuumottaa. Mr. Creeper? Moi! En ole ottanut näkeväni sinua. Hyvä herra. Sä olet ikävä kamu. Tekis mieli tukkia toi katossa oleva. Ui! No, zombi on helppo. Oh my god. Ui! Siellä oli spider. Tipu alas. Ai sitten. Moi skeleton. En tykkää sinusta. Ikävä kamu. Tää kuumottaa ihan hirveesti näillä kamoilla liikuskella täällä. Whip.
jätän nämä luolaseikkailut tähän. Ja Kapuan ylös ja rupean lopettelemaan. Siellä on mitä luultavammin yö. Voi vitsi. Siellä on yö. Mulla ei ole talossani ovea. Nope. Mene. Mr. Zombie. En tykkää sinusta. Oi vitsi, creeperi mun ovella. Hän haluaa, että sä räjähdät. No kyllähän se menee näin helposti. Iloslevulla. Eikä ei täällä mun talossa ole kavereita. 2 dogia. Niin te tänne ootte tullut. Huip. Joskus mä vaikka nukkusin yön yli äkkiä tässä. Söisin tätä. Testaisin, jos saisin yhdellä ainoalla luulla itselleni dogin. No eipä tietenkään. Mutta tämänkertainen jakso olikin sitten tässä, että muistakaa tykätä, kommentoida, tilata, painaa sitä tilaan nappia ja niin edespäin. Se merkitsee kyllä tosi paljon, jos sillä lailla pystyisi joku tekemään. Mutta joo. Me jäämme tänne vähän, me rupeamme lopettelemaan nyt tältä erää, että nähdään sitten seuraavalla kerralla. Joo, elikkä se olisi sitten moi moi!